Mitä täällä tapahtuu? Eikä tänään on niin sanottu mopomiitti nuorilla, eli mopoilijoita on kokoontunut tuommoisen 500-600 yhteen paikkaan ja nyt tänään poliisi tarkastaa nämä kaikki mopoilijat lävitse, että onko päihtyneitä kuskia tai viritettyjä mopoja. Miten näitä on ilmeisesti kerran kuukaudessa? Minkälaisia ongelmia näihin tapaamisiin teidän mielestä liittyy? No näihin liittyy sekä meluhaittaa, hajuhaittaa ja vaaraa liikenteelle. Ja meille on tullut asukkaita nyt viime kuukausien aikana todella paljon valituksia ja yhteydenottopyyntöjä juuri johtuen näihin mopojen kokoutumisajoihin ja myöskin mopojen lisääntyneeseen määrään ja siihen, että mopoja on liikenteessä ja kevyen liikenteen välillä paljon ja siitä aiheutuisi luonnollisesti se, että ne häiriöt myöskin kasvavat. Haluaisitteko te kieltää nämä tapaamiset? Ei ole tarvetta kieltää. Ainoastaan nyt meillä olisi päällimmäinen tarkoitus löytää tälle tilaisuudelle järjestäjät, joiden kanssa voitaisiin sopia, kuinka näitä kokoontumisajoja voitaisiin jatkossa yhdessä suunnitella niin, että tulisi turvallisuuspuoli otettu huomioon ja myöskin tämä heidän oma turvallisuus, kun he täällä sudittelee ja keulii, ja myöskin muiden tiellä liikkujien turvallisuus. Miltä tämä on tänään vaikuttanut tämä touhu? No aika rauhalliselta ja tuntuu sujuvan hyvin. Miten onko tämmöinen bensavarastelu ja tämmöinen niin ihan aito ongelma? Se pari viikkoa sitten viimeksi olleella kokoontumisajolla, niin silloin tämä ensimmäistä kertaa ilmeni tällainen ongelma, että 100 päin nuoret menivät bensa-asemalle Pohjois-Helsingissä ja varastivat sitten bensaa sekä elintarvikkeita. Onko se kuitenkin ollut ainutkertainen tapaus? Tämä oli ainutkertainen tapaus. Jos vielä näitä ikään kuin tämmöisen tapaamisen jälkeen, niin mitkä ne tavallaan on sitten ne tapahtuuko täällä, onko täällä tapahtunut onnettomuuksia tai vastaavia? Joka kerran on jotain tapahtunut, on tullut peräänajoja ja kaatumisia. Kuinka suuri ongelma toi virittäminen on? Esimerkiksi näistä nyt, täällä on vaikka 500 mopoa, niin onko se niin kuin, että niitä on muutama 10 viritetty vai minkä koko luokan ongelma se on? Se on nimenomaan näin. Muutama 10 on virittänyt mopoansa ja niin joku saattaa olla päihtynyt, mutta selvästi suurin osa on aivan laillisilla mopoilla ja selvinpäin liikenteessä. Ja se, mikä ongelma siitä syntyy nyt niin kuin näistä normaaleista mopoista, se, että he joukolla liikkuvat täällä muun liikenteen seassa ja puikkelehtivät ja häiritsee muuta liikennettä. Mitä te haluaisitte näissä kokoontumissa muuttaa? Me haluttaisiin kontaktin näihin järjestäjiin ja sitten voitaisiin sopia semmoiset paikat ja semmoisen ajan, jossa näitä kokoontumisia voisi järjestää turvallisesti. Ja mikä toinen asia, me haluttaisiin myöskin tuoda näiden nuorten vanhemmille tietoon se, mitä häiriöitä näistä kokoontumista voi olla. Onko tämä muuten yleistä, että tämä ikään kuin on tämmöistä kissa-hiirileikkiä, että paikka vaihtuu, kun poliisit tulee paikalle? No se on hyvin yleistä.